Mä olen työskennellyt viime vuosina eurooppalaisen raja- ja merivartiovirasto Frontexin palveluksessa erilaisissa rajojenvalvontaoperaatioissa tuolla EU-ulkorajoilla. Mun työtehtäviin on kuulunut venepartioihin osallistuminen, jossa ollaan niitä paikallisia viranomaisia tuettu muun muassa rajojen valvonnassa, meripelastuksessa sekä rajat ylittävän rikollisuuden torjunnassa. Nämä työtehtävät on ollut äärimmäisen mielenkiintoisia ja silmiä avaavia kokemuksia. Olen muun muassa Välimerellä työskennellyt semmoisilla alueilla, joissa tuon Välimeren ylittää laittomasti yli 100 000 henkilöä vuosittain. Tilanne etenkin tuolla Välimerellä on erittäin haastava. Tuhansia henkilöitä jää matkan varrelle vuosittain, sillä merimatka on erittäin vaarallinen muun muassa sen takia, että olosuhteet vaihtelevat nopeasti. Ylityksissä käytettyjen veneiden kunto on pääsääntöisesti aika heikko ja veneet on ylitäytettyjä. Sen lisäksi esimerkiksi pelastusliivejä monesti ei ole mukana. Mulla on ollut tapana haastavissakin asioissa nostaa jotain positiivisia juttuja pintaan, ja tässä tapauksessa se on se, että mulle on ollut vuosien varrella ilo huomata, että suomalainen ammattitaito on maailmalla erittäin korkealle arvostettu. Meillä on todella hyvä koulutus ja äärimmäisen motivoitunut henkilöstö, ja sen lisäksi meidän käytössämme oleva kalusto kestää erinomaisesti kansainvälistäkin vertailua, eli ei ole tarvinnut maailmalla yhtään häpeillä sitä meidän omaa tekemistä.